Noin. Nonni. Se onkin nyt vakuustunut mun jalkaa vähän paskasta. Kiitos. Nyt on hyvä kuvaa video. Joo. Kuvattiin siis äsken toinen video, mutta puhelimessa loppui akku kesken, niin ei pysty lähettää sitä, mutta kohta tulee video. Niin me mennään perus Jonne tapaan K-Marketista hakemaan vähän ES ja kuvataan tietenkin siitäkin video. Joo, niin tässä mennään pieneen ylämäkeen ihan hyvää vauhtia. On kyllä tehopeli. Tämmönen Jonne-mobiili. Joo. On muuten aika hauskaa, kun jos on GoProta ja voi vaan tälleen puhelimella kuvata. Pitää toisessa kädessä ja toisella kädellä pitää kiinni. Niin, toinen on vaan kyydissä kuvaa. Vituttaa vaan jos joku auto ei soitella, koska sit pitää vaan just tommonen paskamobiili tossa. Mini! Kovo! Nyt se mennään. Ei juo. Nyt ei ootella paljon autoja. Nyt ei ootella. Nyt tulee oman elämän GTA. Ei tuolta, ei tuu. Tuleeko liikenneympyrästä? Vois. Eiku, pitäisikö oikeesti? Vaikka. Mennään nyt. Se on hyvää pätkää. Nyt liikenneympyrää sähkömopolla. Yeah boy! Siellä on K-Marketti. Näkyy kohta. Sitten koota kohti. Joo. Tietää missä ollaan. Sit ostamaan. No niin, nyt jatkuu. ES hakemaan. Moi. 2 ES siitä. Sitten vaan reppu. Minäkin hyvän paikkaan juomaan. Reppu. Nyt lähdetään mopolla, jatketaan matkaa. Vitu Jonne mobiili. Autotielle vaan. Kohta pyörätään, mutta ei ihan vielä. Joo. Niin kauan kun ei töötäillä, niin kaikki on hyvin. Niin. Yritin kuvaa ajat nopeutta, mutta ei näky. Ihan laillinen mopo, että kulkee 20. Tämmönen vitun Jonne-paska. Niin. Akku loppuu tien varten ja jäädään sit siihen lipittämään ES. Joo. Suorama Hoods. Kyllä kohta ES maistuu. Joo, käytiin just
uimasta tuossa Suurmejärvellä voin suositella. Voidaan suositella yhdessä, mutta nyt kyllä maistuu Esa. Tämmösen niinku, voisiko sanoa NS-Jonne-tyyliin. Et nyt menee juomaan. ES tuo jumalten luoma enkelten meille suoma, koska Jumalahan on sen maahan tuoja. Joo. Ja mennäänkö tohon mikä on tossa sitten? Mennään vaan. Siihen ei näkökaan ykätun mäkättämä. Sopii. Ei vittu mun pää. Suoksa pää. No niin, nyt ollaan perillä. Jatketaan sit kun me ollaan otettu kypärät pois. Selvä. Miten Painatko mä tästä näpistä? Se kuvaa nyt. Juu. Se oli vähän amatöörivideo, mutta siinä on nyt ES. Miten maistuu tuo ES? Hyvin. Jumalten juoma. Voisitko näyttää sähköskuutin etukumin? Juu. Mikä ettei. Tältähän se kumi näyttää. Hiekkanen ja paskanen, mutta toimi. Joo. TikTok kohta vähän sensuroi noita meidän ääniä tästä. Takakumi näyttää tommoselta. Juu. Ei oo akkua paljon vittuakaan, mutta ei haittaa. Mut me juodaan nää ees tässä, niin sit video jatkuu. Se on siinä. Sit vähän kumia katuu. Nyt tulee muuten vähän savua. Saatana kun haisee. Heittäkää liikkeen burnoutille, kumin poltolle. Ei tää oo ilmasta. Ja nyt me otetaan kypärät päähän ja lähdetään muualle.